Mä unohin standin. Mitä mä unohan standin? Okei. Okay. Luse lähti hakemaan sen standin. Mä tulin autoon valmiiksi. Ja nyt mä venän, että Luse tulee, niin mä lähdetään ajaa. Mihin me ollaan menossa? Me ollaan menossa tohon yhteen satamaan, että mä voin heittää sut sinne mereen. Sikat kivat maisemat. Mä olin just sanomassa, että ihan sikasiistit maisemat. Täällä kelpaa kuvailla. Kyllä, täällä kelpaa kuvailla hyvin. Tuleeko tää hyviä videoita? Tää tulee tosi hyviä videoita. Siikataan mihin me mennään. Joku hyvä spotti tosta noin, missä on paljon jengiä huutamassa. No niin, me päästiin tänne ulos. Tai no siis, Luse on tuolla jossain painelemassa. Mä en tiedä yhtään miss. Ja tosiaan toi aurinko paistaa tolleen aika ilkeästi suoraan mun silmiin. Ja mulla on tällaiset pirikiikarit, jotka mä heitän nyt päähän. Jos sä fiilaat näin mun pirikiikareit, niin heitä nyt laikki. Nyt. Jos me saadaan 3000 likeä, niin mä ostan kaikille likettäjille tällaiset kiikarit. Tosiaan mä pyysin teiltä myös Instagramissa, että lähettäkää mulle kuvia tai niinku tyyppejä, jotka näyttää toisiltaan. Ja mä en tiedä, kui niinku tosissaan te nyt voitte ottaa mut, kun mä näytän tältä, mut yrittäkää ottaa mut silleen suht tosissaan. Mä jätän tähän vähän tilaa, koska mä laitan tähän sit ne tyypit, ketkä näyttää samoilta, niin let's see, katsotaan, ketä on ekan. Ihan ensimmäinen kaksikko, Elmeri Mikael ja ASMR Boss. Yksi katsoja lähetti tän mulle ja mä olin silleen, bro, että onks tää sama äijä, että onks tää joku Elmeri niinku pikkuproidi vai mikä homma. Et Elmeri itse lähetti mulle yhden kuvan itsestään ja siitä Draco Malfoy, siitä Harry Potter tyypistä, te tiedätte sen. Niin se lähetti mulle ne ja oli silleen, että näytetäänkö me samalta. Mä olin, että kyllä, mut sit joku lähetti heti perään tän ja mä olin, että tää näyttää paljon enemmän samalta, bro. Ja mä otan tän. Kertokaa teidän mielipiteet kommenteissa. Sit seuraava kuva, tää on otettu joltain Miisan fanitililtä. Miisa on vissiin itekin näyttänyt tän videos. Niin Miisa ja... Mikä tän muijan nimi oli? Emma... Mikä tää oli? Emma Watson. Emma Watson. Onks se oikea nimi? On. Ola. Joo, Emma Watson. Miisa ja Emma Watson ja niinku... Tässä on vissiin tehty niinku toi... Mikä toi on? Toi face. Et ne on niinku vaihtanut ton naamojen paikkaa. Ja... Käykää googlaa vaikka Miisa ja Emma Watson. Nää näyttää ihan sika samalta. Ei siis, nää on nyt face swapattu tässä kuvassa. Joten älkää ihmetelkö sitä, miksi nää näyttää niin oudoilta. Niin, jotain. Sit seuraavana, veljekset. Nää on ihan oikeesti veljeksiä nää jäbät, mut mä en oo päässyt yli siitä, et kuinka paljon samalta nää jäbät näyttää. Eli Deatan Broidi, sorry bro, mä en tiedä sun nimeä, mä en muista sun nimeä, ja Deata. Kattokaa näitä äijii. Kattokaa niitä. Siis toi Deata Broidi tulee näyttää 4-5 vuoden päästä ihan samalta miltä Deata näyttää nyt. Siis mua tiedät sä vähän häiritsee nää mun pirikiikarit mun päässä. Mutta toivottavasti se ei häiritse teitä liikaa. Ja ei, nää ei oo mitkään Versacit, nää on jotkut vintage-lasit, mä en tiedä. Mut kommentoikaa ihmees tän videon jälkeen, et ketkä kaksi näytti kaikista eniten samalta. Kommentoikaa tohon alle kommentteihin, niin siellä voitte keskustella. Sit seuraavaks, ja tää kaksikko oli mun mielestä kaikista samannäköisin. Onks se sana? On vissi. Olivia Holt ja Ilona Ylikorpi. Mä en pääse yli siitä, bro, miten paljon noi näyttää toisiltaan. Ihan kun tossa ois Ilona. Olivia Holt ja Ilona Ylikorpi. Ainakin näyttää ihan täysin samalta, herra jumala. Ja sit SuomiTuben kaksi tyyppiä, jotka duunailee... No, lähestulkoon pelivideoit. Tää toinen tekee silloin tällä kaikki vlogeja ja tällaista. Suosittelen käydä tsiigaan nää kaikki tyypit, jotka on tässä videolla mainittu. Kaikki tekee hyvää kontenttia. Käykää tsekkaa. Mut Luugi ja Chone VD. Äijät on ihan samannäköisiä. Chonella on vähän ehkä pisamia, Luugille ei, mut sama kampaus, ne menis ihan samasta äijästä. Kaksi samannäköistä jäbää. Ja tää kaveri tuli itse ehdottaa tätä mulle tää seuraava, eli Rapsu. Se sanoi, että minä Roponen näytetään samalta ja heille aina sanotaan, että ne näyttää samalta. Ja boom, kattokaa, siinä on Rapsu ja Roponen. Roposen letti vaan toiseen suuntaan, sosi. Kaksi samaa jäbää, molemmat tekee pelivideoit. Molemmat YouTubettaa. Niillä kaikki on yhteistä. Molemmilla on mustasankaset silmälasit. Mulki on mustasankaset, mut nää aurinkolasit. Mennään seuraavaan kaksikkoon ja sit ihan vikan on Meitsin kaksoisolento. Kelatkaa. Oli jo viime videolla Bill Skarsgård, se ketä näyttelee It-leffas, mut nyt mulla on toinen. Tai itseasiassa äijän kaksoisolento. Mä halusin ottaa tän, koska viime video oli kommentoitu niin paljon. Eli tää äijä, Lukas Digne,
FC Barcelonan pelaaja ja Luce. Luce. Äijä näyttää ihan samalta, eiks niin? Pelaatko Barsas nykyään? Joo, mä sainasin sinne viime kaudella. Äijä sainas viime kaudella Barsaa. Okei, tää on niinku... Luce pelaa ensi kaudella Barsas. Mut tätä oli sanottu mun viime videolle tosi paljon. Niin mä halusin nyt laittaa tän tähän, koska... tyydyttää teidät sillä, että nyt Luce ja Lucas Digne on tässä part kakkosessa. Ja sitten, tällainen jäbä kuin Auston Matthews, jääkiekkoilija, niin jengi sanoi, että mä näytän täältä, mutta en mä tiedä. Näytetäänkö mä samalta? Austonilla on niinku tummempi tukka, mulle on niin tummaa tukkaa. Te saatte kirjoittaa tonne kommentteihin ja sanoa, mitä te ootte mieltä. Muistakaa tilaa meitsi kanava, jos ette ole vielä tilannut. Dropatkaa like tohon alle, jos me saadaan 3 000 likeä, niin kaikki saa tällaiset kiikarit. Se oli mauton. Ja se oli meidän kuvausassistentti Luce myös siellä. Joten kiitos kaikille, jotka chiikas. Ottakaa haltuun seuraava video. Mihin sä lähet? Sä ei lähti mene. Se pölli mun lasit! Ei mitään, mä lähden hakemaan mun lasit takas, niin nähdään ensi videossa.